Rauhan terveys, ystävät, tutut ja tuntemattomat, sisaret ja veljet, oikein. Hyvää joulua tai mitä aikaa ystävä vietäkään kuunnelle tätä, mutta meillä on nyt tässä joulu ja mennään tähän Raamatun sanaan myös, joka tästä joulusta on, ja mä haluan käydä tämmöistä historiallista näkökulmaa tähän, että onko tämä luotettavaa tämä sana, ja niin kuin tämä joulun, ensimmäisen joulun historia, kristillisen joulun, Jeesuksen syntymäjuhla historia, että onko tämä ollenkaan luotettava nämä tarinan lähtöpisteekään. Koska meillähän on niin kaikenlaisia hindutarinoita arjalaisten mystisestä maasta ja kreikkalaisilla omat tarustonsa Olymposvuorten jumalista ja meilläkin on Kalevalas epoksessa tarinaa mystisestä Pohjolan maasta, jossa oli Pohjola-akka ja nämä. Niin nämä on kaikki semmoisia tarinoita, että et sä voit tutkia ja mennä niitä historiallisesti kahtoon. Ne kaikki henkilöpaikat, jutut, ne on satua. Et sä löyvä mistään sitä Pohjolan maata, missä, tai et sä löyvä Sampoa tai mitään muuta. Ja näitä henkilöitä, et sä löydä Väinämöistä mistään historiasta. Etkä sä löyvä näitä hindujen kaikkia. Niillä on semmoisiakin kuin tämmöinen meruvuori, jossa on tämmöinen Brahmalokan alue, jossa heidän pääjumalansa asuvat ja sijaitsevat. Ja me voidaan maapalloa tutkia, vaikka kuinka paljon ei löydetä, että tämmöisiä olisi olemassa. Näin ei ole Raamatun kanssa. Raamattu on ihan raakaa, todellista historiaa, pelkistettyä, hyvin kirkasta, henkilöt, paikat, tavat, kulttuurit. Me huomaamme, että nämä on historiallisesti hyvin tarkkaa, paikkaansa pitävää ajankohta dokumenttia, niin kuin olisi tehty Ylen semmoinen tai minkä tahansa radio- tai televisiokanavan dokumentaari, jossa käydään haastatteluja läpi. Nimittäin tämä Raamattu alkaa tästä, kuinka tämä Luukkaan evankeliumi, joka on pakanoille, siis kansakunnille kirjoitettu evankeliumi, niin kuinka hän alkaa tästä, miten hän on tarkasti tutkinut tämä. Tämä ei ole mitä tahansa tietoa, mitä meillä on Raamatussa. Tästä alkaa Luukkaan evankeliumi tällä lailla. Koska monet ovat ryhtyneet tekemään kertomusta meidän keskuudessamme tosiksi tunnetuista tapahtumista. Sen mukaisesti kuin meille ovat kertoneet ne, siis todistajalausunnot, jotka alusta asti ovat omin silmin, siis silminnäkijöitä olleet, omin silminne nähneet ja olleet sanan palvelijoita. Ja no, oliko Raamatun opettajiakin ollut sitten, on niin kuin, sanotaan kirjaoppineitakin ollut niin kuin päteviäkin tutkijoita. Niin olen minäkin, lääkärinä, tarkkaan tutkittuani alusta alkaen ne kaikki, siis kaikki nämä evidenssit, kaikki nämä dokumentit, kaikki toistusaineista, päättänyt kirjoittaa järjestyksessään sinulle, ne järjestyksiä sinulle korkea-arvoinen Teofiilus, että oppisit tuntemaan, kuinka varmat ne asiat ovat, jotka sinulle on opetettu. Kunnia Jumalalle. Huomaa siis, kuinka Luukas alkaa tämän tästä tämmöisen skalpellin tarkasta niin kuin lähtökohdasta, että näin ei ole vaan niin kuin tarinoita, että näistä nyt voidaan ottaa, että niissä on vähän se tottakin ja näissä on aika paljon semmoista satua ja tällä. Ei vaan, hän niin kuin lähtee ihan inhimillisinkin keinoin, puhumattakaan siitä Pyhän Hengen kaitselmuksesta ja Jumalan omasta lupauksesta säilyttää sanansa, ne on tietenkin isommat vielä asiat, mutta tässä niin hän kertoo, että miten hän on tehnyt tarkkaa työtä tässä. Ja me voimme historiasta havaita, kun me menemme lävitse tätä, että kuinka tarkkaa työtä onkaan tehty. Siis äärettömän tarkkaa. Ja meillähän on paljon semmoisia väittämiä sitten, että nämä on niin kuin nämä koko evankeliumin tarina ja kaikki tämmöistä. Nämä on otettu jostain egyptiläisestä mytologiasta tai nämä on otettu jostain muusta tarustosta ja kopioitu vaan ne. Tai nämä on jostain liitelty ja rakennettu, niin kuin Pietari kertoo, että jos silloin aikalaiset sanovat, että nämä on taitavasti sommiteltuja taruja, että nämä on vaan sopivasti liiteltyjä juttuja. Tämä väittämä on vieläkin olemassa. Niin meillä on kaikenlaisia tämmöisiä kummallisia selityksiä ja tämmöisiä tulee, ja niitä on tämän päivän ihmisillä, mutta ne on oikeasti tehnyt huonosti kotiläksynsä.
Mä oon jonkun verran tehnyt itse kotiläksyä tässä tämä, tutkimalla nämä Luukka ja Matteuksen evankeliumin ensimmäiset luvut ja tutkimalla näitä historiallisia henkilöitä ja paikkoja. Meillä on aika mielenkiintoisia juttuja tässä edessäkö mennään. Mutta yksi semmoinen, mistä mä lähden vielä pohjustaan tätä ennen kuin mä lähden nuihin, niin apostolien teoissa käydään. Minkälainen apostoleilla oli käytäntö? Ja tässä näkee niin kuin Paavali, kun hän täällä puolustautuu, niin hän kertoo sitten, että mihinkä nämä liittyy, nämä tapahtumat ja kaikki, ja mistä me puhumme. Että onko tätä olemassakaan, näitä juttuja ja paikkoja ja henkilöitä. Ne apostolien teot 26 luvusta, eli sieltä ihan lopusta, jos alat apostolien tekoja vähän peruutat, 26 luvusta. Sieltä loppupuolelta, jakeessa 24. Ja siinä sanotaan tällain. Mutta kun hän näin puolustautui, sanoi Festus suurella äänellä. Sinä olet hullu, Paavali. Suuri oppi hulluuttaa sinut. Mutta Paavali sanoi, en ole hullu, korkea-arvoinen Festus, vaan puhun totuuden ja toimen sanoja. Kuningas kyllä nämä tietää, jonka tähden minä puhunkin hänelle rohkeasti. Sillä minä en usko minkään näistä asioista oleva häneltä salassa. Eivät nämä ole missään syrjäsopeessa tapahtuneet. Uskotko kuningas Agrippa profeettoja? Minä tiedän, että uskon. Nämä ei ole mitään nurkkakulmalaisten asioiden tapahtumia, vaan tässä mennään ihan maan napaan, josta tänäkin päivänä on kiistely Israelin maasta. Sitä edelleen uutisoidaan, se on edelleen Lähi-idän, ja monet pitävät, että kolmannen maailmansodan ehkä yksi varmimpia konfliktiaiheuttajia, tämä kysymys Israelin maasta, pienestä maasta. Ja tämä on edelleen niin kuin fokuksessa, ja se oli myös silloin kuningas, joka oli virkamies tuolla, ja korkea-arvoinen Festus siinä, ja Agrippa muut, ne tiesi oikein hyvin nämä kaikki tapahtumat. Nämä ei ole siis mitään semmoisia sepitettyjä. Se kyllä näkyy sitten, meillä olisi, mä en tässä käytä sitten niitä, mutta niin kuin esimerkiksi Jeesuksen ristiinnaulitsemisesta, ja kun mennään näihin, niin niistä on myös paljon semmoista pakana historioitsijoiden tietoa. Että siellä on Takikusta ja Plinius nuorempaa, Josefus Flaviusta ja muita sitten, jotka kertovat näistä tapahtumista, että nämä ei ole missään syrjäsope, kummallisia juttuja. Mutta mennään Luukkaan evankeliumin alkuun ja lähdetäänpä siitä yksi juttu käymään. Ja otetaan tuo jae 5, joka sanoo meille tällään. Herodeksen, Juudean kuninkaan aikana, siis hänen hallintoaikana, oli tämmöinen henkilö, historiahenkilö, pappi nimeltä Sakarias Apian osastoa, ja hänen vaimonsa oli Aaronin tyttäriä, ja tämän nimi oli Elisabet. Ensinnäkin on hyvä tähän todeta, että niin kuin Sakarias ja Elisabet, ne on oikeita nimejä. Ne on oikeita juutalaisia nimejä, koska esimerkiksi jos tutkitaan gnostilaisia evankeliumia, on tuomaa evankeliumia kaikkia, niin siellä on ihan kummallisia aleksandrialaisia ja pakanoiden nimejä annettu juutalaisille ja niin edelleen. Me huomaamme, että eihän tämä tarina täsmä, ettei juutalainen olisi koskaan laittanut semmoisia nimejä itsellensä. Mutta tässä me huomaamme, että nämä nimekin täsmää. Ne on historiallisesti oikeita nimejä. Sakarias ja Elisabet, ne on tämmöisiä raamatun nimeä, joita käytettiin tuohon aikaan. Mutta todella tämä Herodes on mielenkiintoinen historiahenkilö, josta me tiedämme sitten aika paljonkin raamatusta ja sitten muista historian lähteistä. Herodes suuri syntyi 72 ennen Kristusta. Se kuoli hetki on sitten semmoinen, mistä on enempi kiistaa. Siitä on eri vaihtoehtoja, että kuoliko hän 5 vuotta ennen Kristusta, 4 vuotta ennen Kristusta, vuoden ennen Kristusta vai 1 vuoden Kristuksen jälkeen. Ja tästä ei ole niinku yhtään niinku ihan täyttä varmuutta sitten, mutta se on loppujen lopuksi ihan nyt se debaatti se ja sama. Me tiedämme, että se kuoli lähelle Jeesuksen syntymähetkiä, näin on. Tämä on siis ihan oikeasti, Jeesus syntyi juuri tähän aikaan, niin kuin Raamattu väittää, tämä Herodeksen aika. Oli todella olemassa tämmöinen Herodes suuri niminen kuningas. Kukaan ei kiellä tätä, nämä on ihan oikea historiallinen henkilö, joka surmautti läheisiänsä ja itse kuoli hirveässä tuskissa. Hänellä oli niin kova tuska kuollessaan, että hän yritti ihtiänsä puukottaa, mutta sitten tuli niitä läheisiä, jotka esti siinä, ja se oli hirveän näköistä, kun hän teki kuolemaa sitten tämä Herodes. Ja historiallisesti, niin kuin tästä tiedetään, miten tämä henkilö tässä, joka sanotaan, niin sitten esimerkiksi kolikkoja löydetty.
Tämä on aika jännä, että kun ihmiset elivät uskon varassa Jumalan sanaa ja Raamattua aina 1800-luvulle tai 1900-luvun alkuunkin, silloin meillä oli hyvin vähäisen mittaan näitä historiallisia dokumentteja tai kolikkoja jostain Herodeksesta tai muuta. Ne oli kaikki uskon varasta Jumalan sana. Nyt kun meillä on valtava määrä todisteita, niin ihmiset hylkää Raamattu. Meillä on tänä päivänä enempi kuin koskaan niin todisteita, jotka pitää, että kutinassa. Ennen olisi voitu niin jossakin 1800-luvun joku suomalainen siellä asuu jossain Jyväskylässä, niin ei sillä ollut mitään mahdollisuuksia ruveta historiasta tutkia, oliko Herodes oikea henkilö, onko nämä Raamatun tapahtumat ollenkaan. Tänä päivänä on hyvin helppo tutkia, hyvinkin systemaattisesti. Ja huomaa sitten tässä jakeessa 8 ja 9, mennäänpäs eteenpäin tätä. Niin tapahtui, kun hänen osastonsa, tämä pappi Sakariaksen palvelusvuoro tuli ja hän toimitti papillista tehtävää Jumala edessä, että hän tavanmukaisesti pappistehtävä arpomissa sai osakseen mennä Herran temppeliin suitsuttamaan. No ensinnäkin se, että on ollut tämmöinen Herran temppeli. Se on ihan oikea historiallinen tosiasia. Siellä on ollut Jerusalemissa temppeli, sieltä on tutkittu kivejä tänä päivänä, jäänteitä, ja ihan niin kuin Jeesus profeettoi, se hävitettiin se temppeli, mutta jäänteitä on löytynyt, arkeologisia todisteita. Samoin juutalaiset dokumentit ja historia todistavat, että oli tämmöiset joukko-osastot ja että ne arvalla todella heitettiin, koska juutalaiset uskoivat, niin kuin Raamattu sanoo, että arpa tulee Herralta. Ja kun heitetään arpa, että semmoista niin kuin random satunnaisluku, niin semmoista ei ole olemassakaan. Siinä merkityksessä, että Jumala johtaa kaiken. Jopa arvan tulokseen, siis nopan heittämisen, tulee Jumalalta. Että niillä oli tämmöinen, tämä on todellakin, pitää kutinsa. Ne pitivät tällainen, juutalaiset lähteet osoittaa tämän. Ja mennäänpä eteenpäin tätä tarinaa. Me löydämme jälleen semmoisia historiallisia juttuja. Mennään täältä pari paikkakuntaa tulee, tai yksi paikkakunta erityisesti. Jake 26 ja 27. Täällä on tämä ihmeellinen asia, Jeesuksen sikeäminen pyhästä hengestä. Jakeessa 26-27. Kuudentena kuukautena sen jälkeen Jumala lähetti enkeli Gabrielin Galilean kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret. Neitsyen tykö, joka oli kihlattu Joosef-nimiselle miehelle Daavidin suvusta, ja neitsyen nimi oli Maria. Ja tämähän pystyttiin, silloin oli kirkon kirjat juutalaisille, jos näin sanotaan. Niillä oli temppelissä hyvin tarkat nämä sukukirjat ja tämmöistä ne seurasi. Nämä hävitettiin sitten, kun Rooma tuli ja ne juutalaisille ei tänä päivänä pysty varmistamaan, että kuka on Daavidin poika. Mutta Jeesuksen päivää asti ne seurasivat, koska ne tiesivät, että Daavidin suvusta on tulossa, niin ne kiinnosti ne sukulinjat. Sen takia Matteuksen evankeliumin alku, joka alkaa Jeesuksen syntykirjalla, koko sukupuu siinä. Ihan alusta asti koko niin kuin historia, niin kuin monet tekivät tätä perimätiedon tutkimista, niin se löytyy siitä. Se on yksi puoli, mutta tämä Nasaret. Onko tämmöistä kaupunkia ollut olemassakaan? Ja tähän niin kuin monet heittelivät, että tämmöistä ei olisi ollut olemassakaan, johtuen siitä, että se oli niin kuppanen pikkupitäjä sitten. Ja se oli vielä niin pahamainen, että niin kuin Seinäjoella Kasperi tai Oulussa Rajakylä tai Toppila. Se oli semmoinen niin kuin sanotaan huono-osasten, ehkä voi ajatella, että maahanmuuttajienkin alue, ja se oli semmoinen aika lailla alue, johon ei niin kuin ensimmäisenä mikään paremmat menneet. Mehän luemme esimerkiksi Johanneksen evankeliumista, mä yhden paikan otan siellä, kuinka Nasaretissa oli hirviä huono maine. Ensimmäisessä luvussa Johanneksen evankeliumia sieltä jakeessa 46 sanotaan, ei tarvitse kääntää ystävät, jos haluaa sinne, mutta mä luen vaan tämä, jatketaan sitten Luukkaan evankeliumista, ei täällä. Natanael sanoo täällä Filippukselle, joka rupeaa häntä evankelioimaan, että voiko Nasaretista tulla mitään hyvää? Tämmöinen oli siis nämä lähtöpisteet, mihin Jumala ilmestyi. Pienen maan yhteen pienimpään surkeimpaan pitäjää paikka. Vuonna 2009 israelilainen arkeologi Jardenna Alexandre teki kaivauksia. Ja hyvin kuvaavaa, että tältä Rooman ajalta löydettiin pieni jäännös vanhasta pikkusesta hökkelistä.
Sieltä ei ole Nasaretista mitään suuria kultakolikkoja löydetty tai mitään hienoja temppeliaarteita, vaan tuosta kuppasta pienestä pitäjästä, jossa Maria asuu ja myöhemmin sitten Jeesus siellä asusti, niin ei mitään muuta kuin semmoinen kömmänä löysi tämmöinen israelilainen arkeologi. Ja se ei oikein koskaan noussut kovin suureksi suosituksi kaupungiksi, vaan se oli hyvin pieni ja vaatimaton asuntus siellä. Ei koskaan oikein kukoistunut ja se on niin kuin hiipu siitä. Mutta Joosef valihti sitten myöhemmin, me tullaan siihen, koska hän halui rauhassa tehdä sitä puusepää hommaansa ja se tarjosi semmoiset puitteet, että sinne ei ainakaan nämä silmää tekeväiset, niin kuin Herodes ja nämä tiesi, että nyt on syntynyt tämmöinen messiaslapsia, tullaan siihenkin vähän myöhemmin, niin ne valihti semmoisen pitäjän, että sinne viimeisenä nämä kunnan virkamiehet tulevat sitten tuota heitä vainoamaan ja muuta, että siellä saa olla rauhassa. No niin, mennäänpä sitten varsinaisesti ihan tähän jouluevankeliumin, Luukka-evankeliumin toiseen lukkuun. Jatketaan täältä, täällä menee niin hyvinkin sitten semmoisia yksityiskohtia, joita on mielenkiintoinen tutkia sitten. Ja täällä Luukas aloittaa tämä jouluevankeliumi tällä toista luvusta. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Jälleen tämä historiallinen ajankohta, milloin Jeesus tuli maailmaan, niin keisari Augustuksen aikana. Tämähän tunnetaan paremmin, tämä keisari Augustus, hänen koko nimensä on Caius Julius Caesar Augustus. Hän oli syntynyt sitten 63 vuotta ennen Kristusta ja kuoli 14 vuotta sitten Kristuksen jälkeen. Eli Jeesus on ollut, niin kuin sanotaan, teini-iässä silloin, kun tämä kuningas on vaihtunut, joka oli hyvin suosittu mies. Hänestä annetaan kuvaa sitten Augustus Caesarista, eli Julius Caesarista. Hän on ollut erittäin sarmikas, noin 170 senttinen mies, jolla on ollut kirkkaat silmät ja niin kuin hyvin ajettu naama, että hän on niin kuin parran ajanut ja muuta siistinyt ja ollut semmoinen oikein miellyttävä mies, jota niin kuin yleisesti historia pitää häntä vähän niin kuin parempana keisarina tai johtajana keisarina, tätä Augustusta, jonka aikana kävi tämmöinen käsky. Ja tämä sopii siihenkin, että hän tuli hyvin tunnetuksi tästä Rooman rauhasta. Pax Romano oli se, ja se oli niin kuin sitä aikaa, kun Roomalla oli kovasti sotia, niin tämä Augustus keisari aikana elettiin sitten vähän niin kuin me ollaan eletty tässä viimeisenä päivinä Israelin itsenäistymisen jälkeen rauhallisia aikoja. Ne elivät semmoisen aika pitkänkin rauha-ajaa siinä, ettei ollut paljon sotia. Ja mennään sitten vähän tuohon tarkemmin, mutta tämä verojen keruu, niin tämä oli hyvin tavanomaista Roomalle. Tämä on jälleen historiallisesti ihan paikkaansa pitävä tämä verolle pano. Se oli hyvin tavanomaista Roomalle, jos ajatellaan nyt tätä EU. Täällä tuota, niin rupeaa meillä kaikenlaisia ilmastoveroja, että kohta saadaan hengittämästä ilmastakin maksaa ilmastoveroa, niin ei ole mitään uutta auringon alla. Rooma oli todella kova verottaja. Se oli niin kova skisma sitten, me luemme Luukkaa näistä evankeliumeista siitä kohdasta, kun opetuslapsia tai tuli näitä Jeesusta kiusaa variseuksia ja saddukeuksia, ne haastoi, että pitääkö maksaa keisarille veroa ja se oli niin kuin tosi ahistava, se oli tosi kova verotus. Lähes varmaan yhtä kova kuin Suomessa. No en tiedä, oliko vielä kovempi sitten kaikkinensa. Tämä vero keruu täällä. Ja tämä ei ole siis mitenkään niin kuin outo juttu. Tässä ei mitään mystistä, historiallista juttua tapahtunut, jota ei voitaisiin hakea. Vaan todella Rooma toimi juuri näin, niin kuin Raamattu sanoo täällä. Siellä oli ihan oikea historiahenkilö juuri siihen aikaan Jeesus syntyi. Ja juuri silloin oli tämmöinen globaali verollepano. Ja mennäänpäs tähän verollepanoon. Tämä on mielenkiintoinen. Tästä on kovasti sitten väiteltykin tästä verollepanon kysymyksestä, koska tässä on yksi semmoinen niin sanottu vaikea kohta. Tässä sanotaan tällä, kun jatketaan jake 2 ja 3. Tämä verollepano oli ensimmäinen. Erittäin tärkeä tämä huomata. Ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Tämä Kyrenius, eli Publius Sulpicius Quirinius, koko nimi siinä, hän oli syntynyt 51 vuotta ennen Kristusta ja kuoli 21
yksi vuotta Kristuksen jälkeen. Melkein nämä kaikki haamot tässä, eli noin 70-siksi. Se on aika erikoista, kun näitä kahto, semmoinen yksityiskohta. Ja tämä on sillä vaikea, koska Josefus Flavius sanoi, että hän tuli maaherraksi vuonna 6. Ja miten sitten yhtä aikaa Jeesus on voinut syntyä, jos 6 vuonna tulee maaherraksi tämä Kyrenius. Ja tästä tulee niin kuin ristiriita. Tosi ihan muutaman vuoden semmoinen ristiriita. Mutta ensimmäinen asia, mikä tästä on huomattava, on tuossa, kun sanotaan, että ensimmäinen verolleppano. Luukas nimittäin käyttää samaa verolleppanon sanaa, joka apokraafe, kohta käyn sitä sanaa vähän enempi. Hän käyttää siellä apostolien teossa ja kertoo, että semmoinen Juudas Tatteus nousi sitten, muistaakseni täällä toisen verolleppanon aikana ja nousi kapinaan. Ja se on juuri se verolleppano, mikä yleensä historia tuntee. Nimittäin historia ei varsinaisesti ole meillä dokumenttia tästä ensimmäisestä verolleppanosta, joka tässä on, vaan toisesta. Ja siinä tulee se ristiriita. Ja myös toinen asia tässä, kun sanotaan, että tämä Kyrenius oli maaherrana. No itse asiassa tuo alakutiekielen sana ei tarkoita varsinaisesti pelkästään maaherraa, vaan johtaja sillä alueella. Ja siitä me päästään kohta ratkaisuun, mutta tämä verolleppano-sana, niin tämä apokraafe, se ei tarkoita oikeastaan veroihin mitään liittyvää, vaan se tarkoittaa rekisteröitymistä ja kirjautumista. Että jos mietitte tämmöisiä valtiollisia rekisterejä, niin kuin koronapassi nytten, niin siellä oli vähän jotain samaa suuntaista, tämmöinen globaali rekisteröityminen. Kaikki kansalaiset rekisteröitiin ja heidät vietiin omaan kaupunkiin ja piti tarkkaan ne alueet ja nämä rekisterilaittaa. Ja tämä on historiallisesti tunnettu tosiasia. Rooma teki tämmöisen toiminnan. Mutta nämä, mistä me löydetään sitten selvitys tähän, niin tämmöinen historioitsija kuin Emil Schurer, saksalainen, toteaa, että Kyrenius omasi konsuliarvon, ja se merkitti erittäin korkeaa poliittista virkaa. Tämä oli semmoinen aristokraatti, tämä Kyrenius. Tämä oli niin miellyttävä mies, keisari tykkäsi tästä. Keisari laittoi oma pojan poikansa tämän opetettavaksi. Tämä oli semmoinen mukava setä siellä tälle keisari Augustukselle tämä Kyrenius, ja se käytti sitten hyödyksi tätä. Ja se ihan tosissaan tuli Kyreniuksen viralliseksi maaherraksi vuonna 6, ja silloin oli tämmöinen toinen verolleppano, mutta se ensimmäinen verolleppano, tämä Emil Schurer toteaa, että se tapahtui jo silloin, kun Kyrenius oli ensimmäisen kerran etänä maaherran. Hän ei ollut virallisesti siinä, hän oli ollut Kreetan maaherra ja Sisilian maaherra, mutta hän johti sotatoimia siinä ohessa, hän oli Syyriassa, hoiti sotatoimia, siinä ohessa hän toimi semmoisena maaherrana heittomerkeissä, ei virallisella statuksella, mutta konsuliarvolla. Ja konsuliarvo oli äärettömän korkea. Semmoinen on hyvin helppo selitys tuohon. No mennäänpäs tätä eteenpäin. Todella nämä kaikki henkilöt, niin se on ihmeellistä, että me löydämme näistä niin paljon historiasta tietoa. Ja näin, että nämä on todella tapahtunut. Ja niin kuin huomaatte, tämmöisiä globaaleja rekisteröintijuttuja ja pahoja päättäjiä ja muita, niin ei tämä niin hirveänä ole muuttunut, kun verrataan tähän näihin tilanteisiin, että meillä näitä koronapasseista puhutaan ja on näitä hallinnollisia systeemeitä ja muita, että yritetään ratkoja asioita. Täällä jakeessa 7 jouluevankeliumia sanotaan, ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Niin huomaa, että tässäkin on tämä historiallinen jälleen yksi semmoinen tosiasia, joka vahvistaa kertomuksen aitoutta. Majatalossa ei ollut tilaa, eli kun moni oli Betlehemissä syntynyt, oli kova muutto, ihmiset piti mennä käymään omassa kaupungissa, oli kova liikkuvuus siellä busseilla mentiin ja linja-autolla, no ei, siellä oli hevoskärryt siihen aikaan, näillä mentiin, mutta mentiin, kun jokainen meni, niin sinne oli Betlehemiinkin pukkautunut paljon sakkia, niin sieltä ei löytynyt enää huoneita, kun mentiin liian myöhään. Mä tiedän itsekin, kun on ollut kokemusta, että jos on lähellä jotain juhlapyhiä tai johonkin menossa ja yrittää sitten tiloja saada tai jotain varauksia, niin jos kovin myöhään lähtee, niin kuin sitten tämä Joosef lähti ehkä vähän vastahakoisestikin, kun oli vaimo raskaana ja oliko loppu suoralla, ei sitä kovin mielellään lähde sieltä käpsyttelemään sitten pitkiä matkoja sieltä Nasaretista tuonne. Niin.
se on ihan ymmärrettävä, että he eivät löytäneet tilaa. Ja täällä on Jeremian kirjassa erikoisesti, että täällä on historiallisesti ollut majatalo. Jeremia mainittiin jo, että Betlehemissä on majatalo. Mä oon miettinyt, että voisiko tuo olla sama majatalo. Jeremian kirja otetaan täältä auki ja sieltä 41 luvusta. Täällä on erikoinen yksityiskohta ja tätä suottaisi ehkä enempi näin niin kuin Raamatun sisäisen tutkimuksen kannalta tutkia. Mutta täällä Jeremia 41 ja sieltä jae 17. Ja he kulkivat, mutta pysähtyivät Kimhamin majapaikkaan, joka oli lähellä Betlehemiä, lähteäkseen sitten Egyptiin. Kaldealaisia pakoon, sillä he pelkäsivät heitä, koska Ismail Netanjan poika oli lyönyt kuolleeksi Gedalian Ahikamin pojaa, jonka Baabelin kuningas oli asettanut käskyhaltijaksi maahan. Oli jännä, että se oli semmoinen pakopaikka, mihin pysähyttiin ja lähdettiin sen jälkeen Egyptiin tuolta majatalosta. Siellä oli Kimhamin majatalo tuolla paikassa, 500 vuotta sitten ennen Kristusta. Ja ehkä se on ollut sitten myös ihan tämmöisenä Jeesuksen syntymäaikaa, niin lienekö se sama majatalo siellä? En tiedä, oliko sama, mutta erikoinen tuo profeetallinen näkökulma tuohon. No joo, mennään sitä majatalosta eteenpäin sitten tämä Luukkaan evankeliumia. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yötä päivää siellä. No kuinka se on sitten, jos ajatellaan historiallisesti, monet niin kuin ajattelee, että se voi olla jouluaika, että nämä paimenet olivat joulukuussa tuolla, että se on liian kylmä lampaille. No mutta annapas olla, nyt oli Daily Mail uutisoi 24.7.2020. Välimeri oli 2 astetta kuumempi Rooman imperiumin aikana. Ja sitten tässä kirjoitetaan Barcelonan yliopiston professori Isabel Cacho toteaa, ensimmäistä kertaa me voimme todeta Rooman ajan olleen lämpimin ajanjakso viimeisen 2 vuoden aikana, ja nämä olosuhteet jatkuivat 500 vuotta. Eli siihenkin ihan selitys jo siihen perinteelle, että joulua vietetään talvella voi. Ja se olla, että Jeesus syntyi muuhunkin aikaan, että se sitä tiedetään näitä yksityiskohtia. Ja ilmastonmuutosta on nämä ennenkin ollut ja ilmasto on nämä lämmennyt ennenkin, että ei jälleen siinäkään mielessä ole mitään uutta siinä. Mutta tuokin on ehkä semmoinen ihan historiallinen semmoinen ajankohta hyvä niin kuin ymmärtää, että silloin on ollut myös tämmöistä lämmintä ajanjaksoa. Se ehkä selittää sitten joitakin asioita. No joo, jatketaanpa tätä. Mennään, täällä on yksi semmoinen juhlapyhä, joka oli ennen Suomessakin, jota ei meillä enää vietetä. Se liittyy tähän Luukas 21, Luukkaan evankeliumin toinen luku ja sieltä jae 21-24. Jeesus tuodaan pyhäkkö. Kun sitten 8. päivä oli kulunut ja lapsi oli ympärileikattava, annettiin hänelle nimi Jeesus, jonka enkeli oli hänelle antanut, ennen kuin hän sikisi äitinsä kohdussa. Tässä nekin kuvaa Kristuksesta, että mitä Jumala ennen kuin se on syntynytkään ennustanut näin. Ja samoin voimme nähdä monessa muussakin asiassa tämä, että Jumala etukäteen aina puhuu ennen kuin tapahtuu. No joo, myös sitten me voidaan jälkikäteen havaita, että niin kuin Jumala on puhunut, niin on tapahtunut. Ja kun heidän puhdistuspäivänsä Mooseksen lain mukaan olivat täyttyneet, veivät he hänet ylös Jerusalemiin asettaakseen hänet Herran eteen. Niin kuin on kirjoittu Herran laissa, jokainen miehen puoli, joka avaa äidinsä kohdun, luettakoon Herralle pyhitykseksi. Ja uhratakseen, niin kuin Herran laissa oli säädetty, 2 metsäkyyhkystä tai kyyhkysen poikaa. Huomaa, tässä on tämmöisiä juutalaisia tarkkoja säädöksiä, että joka synnytti, niin sillä sen piti 40 päivän sisään puhdistautua ja siinä oli semmoinen uhritoimitus. Kuka tahansa, joka olisi keksinyt näitä tarinoita, sille ei olisi tullut mieleenkään tämmöinen naisten raskausajan juutalainen kulttuuri Mooseksen lain puhdistusrituaali kirjoittaa tähän ylös. Jos hän haluaa vaan ihme tarinan kertoa, niin hän olisi tämmöistä ruvennut. Pitää tietää sen kirjoittaja erittäin tarkasti kaikki tämmöiset puhdistussäännöt ja muut, joka lähtee tätä kirjoittaa. Tulee todella niin kuin tämmöiset yksityiskohdat, ne ei tulisi viereenkään, jos tarina olisi sepitetty, niin mieleenkään ruveta kirjoittamaan.
Ja nämä puhdistuspäivät ennen, olivat synnyttäneet niin 40 päivää sen syntymän jälkeen, me luetaan tuossa, että mentiin sitten sinne temppeliin. Niin nykyisin katolilaiset ortodoksit viettää edelleenkin 2. helmikuuta tämmöistä kuin kynttilän päivää tai kynttilämessua. Ja meillähän niin nämä perinteet ja kulttuuri vaihtuu, mutta tämä on itse asiassa se yksi varhaisimpia kristillisiä juhlia. Tätä on jo ensimmäiset viitteet jo niin 200-300-luvulla, että ne viettivät tämmöistä kynttilämessua, joka on niin viittauksena tähän tapahtumaan, tämä puhdistuminen tuossa. Tämä on itse asiassa varhaisempi kuin joulunvietto, mitä voidaan löytää evidenssiä siitä. Tai suunnilleen samoihin aikoihin liittyvä tapahtuma. Suomessa vietettiin vielä 1774 vuoteen asti pyhäpäivänä tätä kynttilämessua. Sitten. Ja juutalaiset tavat, niin se on täytynyt tämän kertojan todella syvälle mennä. Mä niin kuin hämmästelin, että tämmöinen juttu, ettei meillä niin kuin miehille ja tämmöinen ruveta niin kuin kertoa tämmöistä naisten raskausta ja puhdistusjuttuja, niin ei kyllä tulisi niin kuin tämmöiseen kertomukseen ensimmäisenä mieleen. Ja mennäänpä näihin miehiin sitten. Mennään Matteuksen evankeliumiin nyt tutkimaan. Siirrymme siitä. Matteuksen evankeliumi 2. luku. Tämä otetaan ensimmäistä luvusta yksi katkelma Joosefista. Mennäänpä sitten äijien tapoihin. Minkälaisia miehillä on ollut tapoja? Ensimmäisessä luvussa Matteuksen evankeliumia jae 19. Mutta kun Joosef, hänen miehensä, oli hurskas ja koska hän ei tahtonut saattaa häntä häpeään, aikoi hän salaisesti hyljätä hänen. Hän huomasi, että tämä nainen on raskaana ja nyt me ollaan niin kuin naimisiin menossa ja tämä ei ole soveliasta. Tähän aikaan maailmassa oli semmoinen kulttuuri, että huorintekijä kivitettiin. Persiassa muistaakseni oli semmoinen tähän samaan maailman aikaan, että leikattiin nenä ja korvat irti naiselta, joka niin kuin tavattiin, että hän on tehnyt huorin. Ja niitä oli vaikka kuin hirveitä tuomioita. Ja tämäkin vahvistaa, että niin kuin kertomus on, niin se on ihan oikealta ajalta. Joosef halusi pelastaa, ettei kävisi Marialle mitään semmoista. Tässä tämä sana, joka meillä on häpeää saattaa, niin se on paradeigmatisso. Ja se tarkoittaa, että tämä Maria olisi asetettu julkiseksi esimerkiksi. Tämä häpeään, se on ihan oikeinkin kääntää se ajatus siinä, ettei tahtonut saattaa häntä häpeää. Mutta se oikeasti on kirjaimellisesti, ei tahtonut saattaa häntä julkiseksi esimerkiksi. Koska tästä olisi alkanut julkinen virallinen tutkimus tästä, että miksi näin on. Siellä oli avioliittolaki, oli tosi tiukka vaan juutalaisessa kulttuurissa. Se olisi tutkittu ja hän olisi kivitetty ja se olisi ollut julkinen kivitys. Ja Joosef olisi ollut se, jonka olisi pitänyt siellä ensimmäisenä lähteä kivittää sitten tämä tilanne. Mutta jälleen näin, niin huomaa. Tämä on todella historiallisesti, niin tämä tarina, tämä menee ihan yksi yhteen sen kanssa. Mikä olisi ollut toimintatapa tuohon maailma-aikaan? Meidän maailma-ajassa, jos olisi joku kertoisi tämmöistä juttua ja siellä olisi tämmöinen tilanne, niin tämä olisi ihan uskomaton, koska eihän meidän maailma-ajassa niin vuorin tekemistä seuraa niin kuin minkään sortin rangaistusta. No joo, Matteuksen evankeliumia jatketaan eteenpäin ja kaikkia kiinnostaa nämä Itämaan tietäjät. Ja ne on aina semmoinen mielenkiintoinen. Ainakin minulla on se joulukertomus, niin ne on aina se mielenkiintoinen juttu, ne Itämaan tietäjät siellä. Ja täällä kerrotaan näistä Itämaan tietäjistä. Nämä puhuu täällä sitten toissa luvussa. Mitähän ihmeen hahmoja nämä sitten on? Tutkitaanpa sitä. Matteus 2. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä, kuningas Herodeksen aikana, niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin. Ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas? Sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Kun kuningas Herodes sen kuuli, hämmästyi hän ja koko Jerusalem hänen kanssaan. Tuo hämmästyä sana olisi oikeasti peljästyi tuossa. Siis se oli kauhu sanoa, että mitä nyt tapahtuu, että minähän menetän pallini tässä. Ja tämä oli jo lähellä kuolemaa sitten tämä Herodes tässä. Mutta me huomaamme tässä, niin mitä ihmeen äijiä tänne tulee, kun Herodes, joka on niin röyhkeä tapattaa ketä tahansa siitä, joka hänen valtaansa uhkaa, niin tulee tämmöisiä tietäjä nimellä häjä aamoja ja hän rupeaa nöyristelleen näiden edessä. Mistä on kysymys?
tässä on, anteeksi, kun etsitään niin kuin kreikankielistä vanhasta testamentista tuota sanaa, joka tässä on tietäjä, niin se on magus-sana. Ja se voidaan kääntää myös sitten velho tai noita tai tietäjä tai muu semmoinen. Niin kuin positiivisessa tai negatiivisessa merkityksessä. Ja mehän saamme esimerkiksi semmoisen sanan kuin magia, mitä käytetään, tai maaginen tai joku muu, niin se tulee tuosta magus-sanasta. Ja se on persiankielisestä sanasta alun perin magu, josta tulee tuo magus-sana. Ja kun tutkitaan Raamattua ensin, että me ymmärrämme, mitä tuo sana tarkoittaa, ja mennään sitten historialliseen kontekstiin, niin 6 kertaa tuo sama sana kreikankielisessä vanhassa testamentissa on Danielin kirjassa. Ja mä otan sieltä yhden katkelman. Daniel ja 5. luku, ja sieltä otetaan 1 katkelma. Täällä on Belsassarin pidot, ja täällä on vaikka minkälaista asiantuntijaa haetaan sitten. Voisi sanoa, että tänä päivänä on vähän samanlainen, että siellä on THL ja WHO hakemassa kaikenlaisia, ja sitten on toisella puolella sitten vaikka minkälaista noita tohtorialta yritetään hakea viisautta ja ratkaisua, mutta Jumalan miehellä vaan sitten oli ratkaisu. Niin täällä sanotaan tällain, 7. jakeessa, kuningas huusi kovalla äänellä ja käski tuoda noidat, kaldealaiset ja tähtien selittäjät. Kuningas lausui ja sanoi Paapelin tietelle, kuka ikinä voi lukea tämän kirjoituksen ja ilmoittaa minulle se selityksen. Hänet puetaan purppura ja hänen kaulansa pannaan kultakäädyt ja hän on oleva 1 valtakunnan 3 valtamiehestä. Kovat oli lupaukset, jos jollakin löytyisi selitystä, ja tässä on alkukielessä tuo, mikä on noidat, niin se on magus. Ja me myöhemmin tiedämme, että täällä vaikutti sitten, kun mennään eteenpäin, niin Daniel oli siellä. Ja nämä noidat ja muut, näistä tuli Danielista näiden päämies. Hän ruvesi näitä johtamaan ja varmaan tulivat, niin kuin voisi sanoa, uskoa siellä hovissa. Ja Daniel sai hyvän aseman ja pystyi siellä johtamaan. Kun menee tästä muutama vuosisata eteenpäin, mennään Uuden testamentin puolelle, niin siellä nämä tietäjät tuntevat nyt nämä kirjoitukset ja ne tulevat tänne, että nyt on se aika täyttynyt, nyt on täällä näin. Ja nämä on sama persialaiset tietäjät kuin mitä Daniel on aikanaan opettanut. Ja tämä vieläkin itseasiassa jatkuu. Se sai semmoisia uusia muotoja, että siellä on tämmöinen sarustustralaisuus olemassa siellä Persiassa, nämä on temppeli. Ja ne on näille tietäjille ikään kuin jatko. Ja siellä on tämmöinen, joka sekoittaa uskontoja ja mystiikkaa, ja ne yrittää ehtiä tietoja kaikesta. Mutta kaikki tyyni, kaikenlaisia ihmisiä, jolloin vedetään Jeesuksen tyköä, ja Jumala voi sitten vaikka tähteä käyttää. Mikä se itse kullakin on, toisella se on onnettomuus, tai toisella se on joku vaikeus, tai voi olla vaikka minkälainen asia. Kun muistan, tuossakin joku menivät sitten, kun on tänä päivänä näitä debatteja ja muita, niin menivät sitten tänne magneettimediafoorumille, ja siellä on tullut usko, yksi mies todisti, että meni sinne, ja se oli se hänen Betlehemin tähteensä, joka veti hänet sitten uskoon, että mikä se nyt minkäkin kohdalla on. Arvostettu muinainen historioitsija Herodotus 400 vuotta ennen Kristusta niin mainittiin medialaisten yhteydessä nämä tietäjät, maguskset sieltä. Ja näillä oli monta sotaa sitten Rooman kanssa. Se oli Parttian imperiumi. Se oli peljättävä, ja esimerkiksi 50 vuotta ennen Kristusta tämä keisari Augustus lähti, että kertäpä hiat, että kävänpäs antaa niille parttialaisille kyytiä nulle persialaisille. Ja selkään tuli. Lähtivät kuule vinkuen. Niillä oli hirviät sotajoukot, ne oli panssaroidut niin kuin keskiaikaiset ritarit. Ne oli niin kuin, voisi sanoa, panssariajoneuvo, kun ne ryskäsi niillä isolla hevosilla ne parttialaiset tulemaan. Niillä ei millään kameleita ollut ja ritsoja siellä. Niillä oli tosi kovat aseistukset ja nämä parttialaiset oli peljättävä vastustus. Että voitaisiin ajatella vähän, että Euroopan ytimeen nyt tulisi Venäjän asiantuntijat ja ne tulee kertomaan, että täällä on nyt uusi kuningas teille syntynyt. Niin kyllä oltaisiin hämmingissä nyt. Niin se on vähän niin kuin jotain samanlaista. Nämä parttialaiset oli peljättävä. Ne Rooman kanssa myöhemmin esimerkiksi Nero ajatteli, että lähempäs pyyhkäseen nyt tuo parttiakysymyksen tuossa, niin eikö taas sai selkäässä. Ja oli monta sataa vuotta semmoinen pahin vihollinen idässä, niin sitten tämä parttia.
Ja mennään tätä Matteuksen evankeliumia eteenpäin sitten. Jätetään parttialaiset sinne, mutta ne on historiallisesti tosi asia ja sen takia me ymmärrämme, että tämä juuri tämä kuningas Herodes niin rupeaa ihan täällä mielistelemään ja nöyristelemään. Ja hänen puheensa on justiin semmoista kierromiehen puhetta siinä. 8. jakeessa sanotaan, ja hän lähetti heidät Betlehemiin, sanovaa, menkää ja tiedustelkaa tarkasti lasta, ja kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisi häntä kumartamaan. No tappahan se aiko sitten Herodesi, ja yrittikin sitä tappaa se myöhemmin siinä. Mutta tämä Betlehem, minkälainen, onko tämäkään oikea paikka sitten, vai onko se nyt joku uskovaisten satukaupunki siinä? 10 kilometrin päässä Jerusalemista on Betlehem, se on... Vielä se sana siinä, se on jäänyt mulla mieleen, Beet on talo ja Lehem on leipä, leivän talo. Sinne syntyi oikein asianmukaiseen paikkaan nimensä mukaan. Ja tänäkin päivänä siellä elää huomattavaa kristittyjen vähemmistö Betlehemissä. Siellä varmaan tänäkin jouluna vietetään joulujuhlaa Betlehemissä. Ja voitte kuka tahansa mennä tarkastaa, että onko tämmöistä pitäjää olemassa. Ja sieltä löytyy sitten nämä paikat. Vuonna 2012 löydettiin sineettiä. Siinä oli 3 riviä tekstiä. Oli ilmeisesti verosineetti sattuvalta syystä. Siinä luki hebrean kielellä Betlehemin kylästä kuninkaalle. Eli siinä oli joku niinku perunapussi ja siinä oli tämmöinen. Ja se oli niinku kuninkaalle vietävä niinku lähetys siinä. Vähän niin kuin meillä sotakorvaukset sotien jälkeen niitä vietiin tuonne Venäjälle. Niin semmoinen sineetti löytynyt. Siis oikea historiallinen kaupunki. Ei mitään. Mitte ei voi tuota niin kyseenalaista. Ja tämä sijoitetaan 700 vuotta ennen Kristusta. Eli tämä on ollut jo ihan hyvää aikaa. Mutta tässä on sitten semmoinen, että sieltä ne arkeologiset löydöt ja muuta, niin se on sitten vaikea siinä mielessä kaikkia löytää, koska keisari Hadrianus sen jälkeen, kun se ajoi juutalaiset pois, niin se hävitti tuon kylän. Ja se meni ihan matalaksi ja sitten vasta Konstantinus suuren vaimo sitten vasta perui tuon kylän uudelleen korjasi ja laittoi pystyynsä. Mutta kaikki tyyni. Betlehem on ihan oikea paikka, kun joskus on se lapsille Betlehemin tähti ja tämmöinen. Se on ihan oikea paikka, ihan oikea tapahtuma. Tuohonkin voisi voinut mennä vielä syvällisemmin, kuinka me Jeesuksen syntymäaikaa löydämme semmoisen erikoisen tähtikuvioissa tapahtuvan konjunktion, mutta mä en siihen nyt tällä erää mene, koska se olisi pitkä selittää ja tätä ei jaksa kukkaa kuunnella. Sen jälkeen sitten, koska se on ihan oma nämä tähtien selittäjien jutut ja tämmöiset, mutta kaikki tyyni siellä on ihan oma selityksessä, minkä takia ne lähtivät sieltä Persiasta nämä ja Parttian valtakunnasta nämä itämaantietäjät tulemaan ja tutkimaan. No mitäs nämä itämaantietäjät toivat? Jotain satuaineita vai? Matteus 2 ja 11. Niin he menivät huoneeseen, otetaan tuosta jakeesta 10, nähdessään tähden, he ihastuivat yleisuuresti. Niin he menivät huoneeseen ja näkivät lapsen ynnä Marian, hänen äitinsä, ja he lankesivat maahan ja kumarsivat häntä, erittäin tärkeä, ei Mariaa, vaan nimenomaan lasta, avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Ja tämä mirha kiinnostaa. Onko tämä, kun tämä on mystisen kuulon, onko tämä ihan oikea ainekkaan? Ja onko tämä joku keksitty juttu? Mitä tämä mirha on? Mikä tämä on? Niin se on lääkinnällinen yrtti ja se saadaan mirhapuusta. Mirhapuun latinankielinen nimi on tämmöinen kuin kommipora. Ja sen pihkasta... Sen puun pihkasta. Ja tänä päivänäkin voi valmistaa. Mulla on esimerkiksi semmoinen pieni öljypuu, joka mirha-nimistä. Siinä on vähän tätä pihkaa otettu. Ja se on Jerusalemista tullut. Ja se on joskus, kun on sairaiden puolesta rukoilla, niin voidaan voidella. Ja tällä on tämmöinen lääkinnällinen yrtti. Tämä on ihan oikeeta nämä suitsukkeet, tämä mirha, kulta. Tietenkin kulta nyt ei sitä tarvitse debatoidakaan, etteikö se olisi oikea. No, jatketaanpas vielä vähän eteenpäin, ystävä jaksat. Nyt mennään tähän murheelliseen kohtaan. Jakeessa 18. Tämä Herodes sitten vastoin, kun hän sanoi, meidänkään ei kannata kaikkien poliitikkojen puheita uskoa, niitä on ollut ennenkin kierroja, valehtelijoita, niin tämä surmasi sitten näitä pikkulapsia täältä näin, ja täällä sanotaan näin, jakeessa 18. Ääni kuuluu Raamasta, itku ja iso parku, Raakkel itkee lapsia sekä lohdusta huole, kun heitä ei enää ole. Raama on oikea kaupunki, oikea paikka. Se on semmoinen, kun Al-Raman
Arrama nykyinen, se on nykyisen palestiinalaisten hallinnoimalla niin sanottu länsiranna alueella. Ja se on 18 kilometriä Jerusalemista. Elikkä jälleen tämä paikan nimi ja tämmöinen, se on ihan oikea paikka. Siitä ei ole paljon tietoa, se on hyvinkin kuppanen, erittäin pieni paikka sitten tämä, mutta on kuitenkin ihan oikea paikka, jossa tänäkin päivänä asuu joitakin tuhansia ihmisiä täällä Raamassa, mistä tämä itku kuuluu. Ja mennään tässä loppua kohti sitten, ja täällä on yksi semmoinen henkilö, jota kannattaa ottaa huomioon. Täällä on huonon isän huono poika, Matteus 2 ja 21-22. Täällä on Joosef, joka saa unessa varoituksen, ja no otetaan tuo varoituskin tuosta. Jakeesta 19. Mutta kun Herodes oli kuollut, niin katso, Herran enkeli ilmestyi unessa jo Egyptistä ja sanoi, nouse, ota lapsia hänen äitinsä ja mene Israelin maan, sillä ne ovat kuolleet, jotka väijyvät lapsen henkeä. Niin hän nousi, otti lapsia hänen äitinsä ja meni Israelin maahan. Mutta sitten Joosefilla laittaa järki vastaan. Hän kuuli, että nyt on ihan rauhallinen hyvä aika, mutta hän huomaa sitten ja kuulee uutisia. Ja täällä on huono mies noussut johto. Mutta kun hän kuuli, että Arkelaus hallitsi Juudea isänsä Herodeksen jälkeen, niin hän pelkäsi mennä sinne. Ja hän sai unessa Jumalalta käskyjä ja lähti Galilean alueelle. Minkä takia se Arkelausta pelkäsi? Arkelaus yhdessä vaiheessa tapaatti 3000 ihmistä temppelin edessä. Mielen semmoisesta tempauksesta ja muusta. Se oli erittäin raakalainen ja huono johtaja. Hänen Herodes isänsä halusi leipoa tästä johtajaa ja hänen nimensä jopa Arkelaos. Laos tarkoittaa kans ark, on niin kuin johtaja ykkönen. Niin kuin meillä on arkkipiispa tai joku arkkiviolle. Se arkki, ja tästä tulee niin kuin johtajamies. Tätä oli pojasta asti hyysätty, tätä Arkelaosta tämmöistä. Ja sitä yritettiin tehdä. Siitä yritettiin tehdä Kyreniukseen maaherraa ja johtajaa, ja tänne Syyriaan. Mutta lopulta Kyrenius korvasi sen vuonna 6. Tämä oli niin surkea johtaja, tästä ei pitänyt roomalaiset, tästä ei pitänyt juutalaiset, tästä Arkelauksesta. Hän eli 23 vuotta ennen Kristusta syntyi ja 18 Kristuksen jälkeen kuoli. Tämä on ainoa, joka vähän nuorempana vielä kuollut. Niin hänet karkotettiin nykyisen Ranska-alueelle maan pakoon siitä. Ei tarvinnut juutalaisten kahtella eikä muutenkaan sitten tätä Arkelausta. Mutta tästä syystä niin me näemme jälleen historiallisesti, että Joosef ihan oikein toimii, ihan oikein niin kuin pelkäs. Hänellä oli syytäkin. Eli me huomaamme jälleen, että tämä historiallinen konteksti ja tämä toimintatapa, tämä on ihan oikea. Nämä on järkeen käypää, miten Joosef toimii tuossa, kun hän menee. Hän kuulee uutisia, että täällä on tämmöisiä, siellä ystävät raportoivat ja sukulaiset ja muuta, täällä on tämmöinen hallintomalli ja hän on siinä pelossa. Vaikka Jumala antaa mandaatin ja meidät takaisin, kaikki on hyvin. Ja sitten hän menee ja muuttaa Nasarettiin, niin kuin tässä sanotaan. Tämä viimeinen jae sanoo. Ja sinne tultu hän asettui asumaan kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret. Että kävisi toteen, mikä profeettaan kautta on puhuttu. Hän on kutsuttava nasarettilaiseksi. Meille kaikille tämä nasarettilainen nimi on tuttu, mutta onko nasarettilainen sinulle? Se on semmoinen enempi kysymys. Vai onko se niin kuin mulla oli tässä 40-vuotissynttärit ja valtavasti tuli Facebookiin yhtäkkiä semmoisia ihmisiä, jotka ei koskaan ennen kommentoi, niin nyt tuli ja onnitteli ja kiitteli syntymäpäivänä. Onko meillä joulukin sillä, että me niin kuin Facebookin kaverin kerran vuodessa laitetaan tykkäys sinne, niin onko se samanlainen, että käydään kerran vuoteen joulukirkossa, tykkäys laitetaan Jeesuksen syntymälle? Tunnetaanko me Herraa? Tunnetaanko me vapahtajaa? Mietipä, miten Jeesus syntyi. Oli tyhjä luola ja siellä oli ne kapaloitavat, ne vaatteet, pelkät vaatteet siinä ennen kuin Jeesus tuli. Ja lopputulos oli ihan sama. 30 vuotta myöhemmin on jälleen tyhjä luola ja vaatteet vaan jääsi. Ensin tuli pieni vauva tyhjään luolaan ja lopulta uusi luomu, tai ylösnousu vapahtaja lähtee haudasta pois. Tämä alkaa haudasta tämä koko tarina. Mä en käynyt pikku matkan tässä, ystävä,
tästä Matteuksesta. Mä olisin voinut kävättää uutta testamenttia ja tuoda valtavan määrän historiallisia kaikkia juttuja, mutta te näette, että nämä on kirjoitettu meille, että me uskoisimme, että ne on juuri näin. Ja että ne tois meille ilo. Viimeinen paikka, jonka mä ystävä luen ja päätän tämän mun joulutarinani siihen. Ensimmäinen Johanneksen kirje, ensimmäinen luku, ja Johannes kertoo. Tämä on Johanneksen ensimmäinen kirje. Tämä on kirjoittanut Johannes aikaisemmin tämän kuin Johanneksen evankeliumi. Ja hän on kirjoittanut aikaisemmin tämän kuin ilmestyskirja. Tämä on hänen ensimmäinen tekstinsä, ja hän esittelee niin kuin itsensä, miten hän on nähnyt ja tutkinut, niin tämän tällä lailla. Johannes 4, ja ensimmäistä 4 jaetta. Mikä on alusta ollut? Minkä olemme kuulleet? Minkä omin silmin nähneet? Mitä katselimme ja käsin kosketimme? Siitä me puhumme elämässanasta. Tämä mies painoi rintansa Jumalan poikaa vasten. Hän kuuli, miten Jumalan pojan sydän hakkaa. Hän oli niin lähellä. Nämä on niin totisia asioita, mistä Jumalan sanasta meille avataan. Nämä ei ole mitään taruja tai ihmekertomuksia. Näissä ihmeitä on, mutta tämä on näin konkreettista. Ja vielä jaksetaan, miksi me sitten puhutaan tämmöistä? Miksi tämä asia pitää tietää? Niin kuin veli kyseli tuossa, kun puhuttiin vähän historiasta aikaisemmin, että pitäisikö hänen tietää näitä ja mitä jos ei tiedä. No ei tarvi niitä kaikkia tietää, mutta tämä tarvii tietää. Tämä on kirjoitettu kaikille ihmisille, kaikki tuntistamme. Ja tässä sanotaan, ja elämä ilmestyy. Ja olemme nähneet sen. Ja me todistamme siitä. Ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli isän tykönä ja ilmestyi meille. Meitä varten Jeesus tuli. Kiitos Jumala. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme. Että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme. Pääsisi tähän valtavaan aarteeseen, tähän valtavan Jumalan elämän limppuun käsiksi. Tähän on paljon parempi kuin joululimppu. Tämmöiseen elämään, josta riittää aina ammennettava. Vaikin hämmästelee, kun mä jouluna tutkin tätä tekstiä, että jälleen tämä on elävä ja aina löytää uutta tästä. Ja meillä on yhteys isään ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja tämän me kirjoitimme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Kiitos Jumalalle. Tämä oli minunkin pointti, että meidän ilomme saisi lisääntyä tässä pimeän maailman keskellä. Että oli vaikka minkälaisia herodeksia, vaikka minkälaisia verollepanoja, niin meidän vapahtajamme on kaiken voittanut. Kunnia Jumalalle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu, ompi kuusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat suulosti. Kiitos sulle Jeesuksemme, kallis vapahtajamme, kun sä tulit vieraksemme, paras joululahjamme. Tullessasi toit sä valon, lahjat rikkaat runsahan. Autuuden ja anteeks annon kaikki taivaan tavarat. Anna Jeesus henkes valon, jälleen loistaa sielumme. Sytytellä uskon palon, siunaa Jeesus joulun.